Morjens. Tervetuloa katsomaan videota. Tässä videossa käydään vaihtamassa Neossi Mankiin. Eli ostettiin tämmönen Prima Neossi. Kaikki vakiota ja haettu joku 5 tonnia. Maksettiin tästä moposta 250 euroa. Ja ollaan nyt vaan ajeltu ja vähän keuliskeltu ja kaikkea. Niin huomenna on 3 tunnin matka sinne Määränpäähän. Niin se pitää sinne ajella. Ja me maksetaan vähän sille mankipojalle väliä, että me saadaan vaihdettua. Ja niin. Palataanpa sitten aamulla. Nyt on kello joku 12 yöllä tai melkein 1 yöllä ja aamulla 8 aikaa pitäisi lähteä liikenteeseen. No niin, viime klipissä lähdettiin viemään Neossia sinne kauas, Iisalmen taakse kauas, vaihtamaan tähän Mankista. Tämmönen manki tuli hommattu. Tankin kokki on vähän paskaa ja näin, mutta ihan hyvä manki. 2,5 euron Neossin vaihto tähän ja me maksettiin 150 euroa väliä. Eli 400 euron manki, kilvelinen ja näin. On siinä pientä vikkaa. Takakomi vähän siliä, mutta se pallaa huomenna miitissä puhki. Mutta muuten ihan hyvä kuntoinen. 50 vakio. Kaikki nappulasrenkaat ja kaikki nää tuli mukaan. Tälleen ihan siisti. Ja ihan hyvin toimiikin. Täällä nyt ajateltiin, että pistää isompi kone tähän. Taikaa pestään tämä, otetaan tälleen myyntikuvat. Isompi kone kiinni. Laitetaan myyntiin kallilla. Ja iso kone kiinni laitetaan. Sitten tulee joku ostaja, niin sitten laitetaan 50 takaisin. Ja tulee vähän hauskuta tähän moppaan. 602 tuolla Livania mietittiin tossa, että pistettäis. Mutta tämä kun sitten myy, niin veikkaa, että se 1300 varmaan tästä tulee. Eli siitä voi laskea kuinka paljon sitä voittoa tulee. Eli se aika hyvin, melkein tonnin luokka. Tää kyllä toimii ihan kylämopona, tämä haetaan joka paikkaan tällä. Ja on ollut aika luotto tässä pari päivää. Ja niin. Joo. Ei siinä. Tästä mankista tulee aika varmasti klippiä, missä puhutaan kumia ja keulita ja näin. Kiitoksia kun katsoit. Muista tilata kanava. Kiitos, hei.